Onneksi olkoon, Outi Heiskanen. Kiitoksia vaan. Olette juuri onnistuneet voittamaan sähkön liikkuvan kuvan tuotannossa. Okei, okei. Käyttämällä praksinoskooppia. Printti on vaan niin huono, että se ei erota noita resoluutioita kunnolla, mutta tän siis tähtikeinuteoksen tulevaisuus on riippumatonta sähköverkon. Joo, joo. Noin. Noin. Tämä on nyt erittäin kiinnostavaa aihe. Ja tämä menisi kämpilä luulta pasti, mutta ei me päästä